Jumalan armo ja rauha teille, ystävät. Hienoa olla täällä joka tapauksessa tällä maailman hienommalla asialla, evankeliumin ja Israelin asialla. On aina hyvä olla, liikutaan me sitten missä tahansa. Tämä korona on varmasti koetellut seurakuntia täällä, niin kuin se on koetellut muuallakin Suomessa. Ja olen tässä parin viime vuoden aikana toki pitänyt lukuisia tilaisuuksia, mutta selvästi keskiarvoa vähemmän. Viime syksy oli tosin ehkä kaikkein kiireisin, mitä tämän saarnaajaurani aikana olen milloinkaan ne lyhyen ajan sisällä saanut käydä julistamassa. Ja nyt tämä kuluva kevät, mikäli tämä koronaystävämme häippäsee tuosta jonnekin muualle tai laimenee, niin tämä näyttää sitten olevan taas aivan yhtä kiireinen. Se osoittaa sen, että huolimatta ulkoisista olosuhteista, niin ihmisillä on halu ja kaipaus kuulla evankeliumia, kuulla asioista niiden oikealla nimillä, mitä tuolla Lähi-idässä tapahtuu. Ja nyt itse asiassa taidamme olla hieman täällä Euroopankin puolella samojen kysymysten edessä, ja ne ovat nousseetkin tässä viime viikkojen aikana koskettamaan jopa meitä suomalaisia ennen näkemättömällä tavalla. Onko tässä sitten jotain sellaista, mistä meidän pitäisi kauhistua, mitä meidän pitäisi pelätä, mikä olisi jotakin sellaista, mistä meille ei olisi aikaisemmin Raamatussa ilmoitettu? Ja kun mä luen teille yhden jakeen, Matteus 24, 6 ja 7, jossa aloitan sen vain maininnalla. Te saatte kuulla sodan ääniä, sanomia sodista, mutta älkää pelästykö. Näin täytyy tapahtua, mutta se ei ole vielä loppu. Kansa nousee kansaa vastaan, valtakunta valtakuntaa vastaan. Ja monin paikoin tulee sotia, nälänhätää ja kulkutautia ja maanjäristyksiä. Nämä kaksi viimeistä asiaa ovat varmasti meille kaikille tavattoman tuttu. Ne ovat jo liikkuneet ihmisten huulilla, kysymyksissä, seurakunnissa, mielissä jo kahden vuoden ajan, eikä loppua näy. Ehkä voi sanoa, että koko pandemia, korona, lienee maailman eniten käytetyin sana viimeisen kahden vuoden aikana. Sen ympärille on rakentunut erilaisia mielikuvia, on rakentunut olettamuksia, ajatuksia, missä ajassa liikutaan. On ajateltu, ja saan tällaisiinkin kysymyksiin vastata tuon tuostakin, onko kysymyksessä jo pedon merkki, kun otetaan rokotuksia. Ihmisillä on, sanoisiko, jotakin sellaista alitajusta pelkoa, kun kohdataan jotain sellaista, johon ei olla totuttu, joka poikkeaa tästä meidän tasaisesta ja totutusta ympäristöstä näinkin radikaalisti. Kun me luimme äsken 2000 sitten kirjoitettua vapahtajamme sanomaa, me huomaamme, että eihän tässä mitään uutta olekaan. Hän on ilmoittanut, että tällaiset olosuhteet tulevat olemaan vallassa ennen hänen paluutaan. Ja sitten mainitsin, että ei teidän tarvitse peljästyä eikä olla huolissa, koska hän on tämän jo ennalta ilmoittanut. Hän on myös ilmoittanut meille kaikille, sinulle ja minulle, että hän on luvannut pitää omistaan huolen kaikissa olosuhteissa. Hieman ikävää, että tuo sana kulkutauti on jätetty pois tästä meidän muuten niin hienosta Raamatun kansalle käännöksestä. Olen heitä siinä kyllä vähän kritisoinutkin, koska se löytyy kaikista muista tekstilaitoksista. Ja se sopii jos mikä, tai sanoisinko sen puuttuminen suorastaan huokuu silmille. Kyllä nämä asiat kuuluu tähän lopun aikojen kuvioihin. Viimeisen 100 vuoden aikana näitä tällaisia on ollut kymmenittäin, toinen toistaan pahimpia. Tämä lienee, tämä korona, kuitenkin vielä sieltä lievimmästä päästä näitä pandemioita. Nämä on kuitenkin asioita, jotka näyttävät
pelottavan kristittyjä. Ja erikoisesti hämmennystä herättää nuo rokotteet. Nyt en ota kantaa, kuka ottaa rokotteen, kuka ei ota rokotetta. Mutta näissä rokotteissa ja pedomerkissä niissä ei ole yhtään mitään yhtäläisyyttä. Ne eivät liity laisinkaan toisiinsa. Pedomerkkiä aletaan jakamaan suuren vaivanajan viimeisen 7 vuoden jakson puolivälistä eteenpäin. Seurakunta ei ole silloin ollut enää täällä maan päällä 3,5 vuoteen, vaan on siellä Karitsan häissä. Ja pedonmerkin ottaminen sellaisenaan liittyy aivan kokonaan toisenlaisiin olosuhteisiin. Se liittyy kiinteään lupaukseen, sitoumukseen, sielun vihollisen antikristillisen voiman kumartamiseen ja sen seuraamiseen, jonka seurauksena annetaan tai otetaan tämä niin sanottu pedonmerkki. Eli se ei ole seurakunnalle kuuluva asia. Se kuuluu vaivanajan kuvioihin. Vaivanajan seurakunta joutuu sen kanssa kyllä taistelemaan, mutta ei morsiusseurakunta. Kuitenkin nämä asiat, sanoisin kuin hieman vähemmän raamattuun perehtyneiden opettajien, tutkijoiden ja julistajien suussa, ne ovat muotoutuneet ja saaneet sellaisia elementtejä, jotka huolestuttavat ihmisiä. Ja siksi olen pyrkinyt näissä omissa tilaisuuksissani myöskin tätä puolta valottamaan, että siihen ei ole näissä merkeissä minkäänlaista huolta. Olen tutkinut eskatologiaa noin 50 vuotta. Joku tietysti ajattelee, että olenpa sinä nuorena aloittanut. No, täytin tässä muutamia kuukausia sitten 80, että on siihen ehtinyt kyllä muutakin tullut kierrettyä kuin tahkoa. Ja joka tapauksessa niin näillä asioilla täytyy aina etsiä raamatullinen, kokonaisvaltainen korrelaatio. Kaikkien Jumalan ilmoitusten, niiden täytyy olla ja ne ovat sopusoinnussa keskenään. Joten myöskin tämä täytyy asettaa oikeaan kontekstiinsa, ja se liittyy sinne Johanneksen näkyihin siellä viimeisen 7 vuoden ajan seurakunnan tapahtumiin, jotka toki ovat siis edessäpäin ja jotka sitten luovat aivan toisenlaisen ympäristön myöskin hyvin lyhyen ajan, enää 3,5 vuoden päähän siihen, kun rauhanruhtinas, johon tämä Shalom myöskin liittyy, mistä Antti tuossa mainitsi. Hän palaa tänne ja perustaa sen milleniaalisen 1000-vuotisen rauhavaltakunnan, jossa ei sitten ole enää petoa eikä merkkejä. Myös psalmi 91 mainitsi tästä kulkutaudista oikeastaan hyvinkin positiivisessa merkityksessä. Jakeessa 5 ja 6 psalminkirjoittaja kuvaa Jumalan lapsille isän suojelevaa kättä ja seuraavin sanoin, sinä et pelkää yön kauhuja, et päivällä lentävää nuolta, joka viittaa puolestaan sotaan, et ruttoa, joka kulkee pimeässä, et tautia, joka tekee tuhojaan keskellä päivää. Kulkutauti, ja tämä on Apeli Saarisalon käännöksen mukaan, joka on todellakin hyvin osuva myöskin tähän aikaan. Joten ystävät, huoli pois ja katsokaa sinne meidän taivaallisen isämme suojelevaan käteen, jossa hän on luvannut pitää meistä kaikista huolta. Käsi Jeesuksen kädessä ja sen paremmassa paikassa se ei olla voi. No sitten tämä hieman toisenlainen kuvaus tästä, sanotaanko fyysisempi kuvaus, on kuitenkin tuo vapahtaja mainitsema, saatte kuulla sodan ääniä ja sanomia sodista. Mutta täytyy sanoa, että viimeiset kuukaudet ovat kyllä osoittaneet, että tämä sopii myöskin ehkä paremminkin vielä kuin tuo mainitsemani pandemia sopii näihin lopun ajan merkkeihin. Toki maailmassa on ollut sotia jatkuvasti. Ei ole ollut sodatonta vuotta milloinkaan. Ja kun runsas 100 vuotta sitten
kansainliitto perustettiin, siis YK:n edeltäjä, niin motto ja motiivi sen perustamisen oli ei enää milloinkaan sotia. Utopistinen toive voidaan tietysti todeta näin jälkeenpäin, koska sen jälkeen 3 vuosikymmentä myöhemmin maailma oli jälleen sodassa erässä pahimmissa tähänastisista. Nyt nämä ilmiöt ovat kuitenkin alkaneet jälleen voimistaa päätään ja ne kuuluvat auttamattomasti tähän lopun aikojen skenaarioihin. Me tiedämme Israelin omat sodat. Valtio on 75 vuotta vanha, eikä ole päivääkään elänyt, ettei se olisi sodassa jonkun kanssa. Ja se on tänäänkin edelleen sodassa useampien valtioiden kanssa. Toki ei aivan fyysisillä kosketuksissa, mutta kuitenkin Libanon, Syyria muun muassa ovat edelleen sotatilassa Israelia vastaan, vaikka taisteluja ei juuri käydäkään. Iran ilmoittelee sieltä Persianlahden takaa tavoitteenaan olevan juutalaisvaltion tuhoaminen, mitä pikimmin sen parempi. Ja he ovat tätä toitottaneet vuodesta 1979 lähtien, jolloin siis nykymuotoinen Iranin vallankumous alkoi Shahin vallan kukistuttua. Ja nämä Iranin toiveet juutalaisvaltion tuhoamisesta, niin ne liittyvät myöskin yhtä lailla heidän tavoitteeseensa omatuotteisesta ydinaseesta, sillä ilman ydinasetta tuolla alueella ei kyllä Israelia vastaan kannata lähteä sotaa käymään, eikä edes senkään kanssa. Mutta joka tapauksessa tavoitteet ovat edelleenkin juutalaisvaltio kohtaan tuhoavat, ja tämä jotenkin on jäänyt kaikilla näillä neuvottelijoilla, jotka nytkin ovat jo kuukausia tuolla Itävallassa neuvotelleet näistä uusista Iranin kanssa käytävissä sopimuksista. Tuloksetta ne ovat olleet tuloksettomia myös sen suhteen, että länsivallat ovat koko lailla hyljenneet Israelin vaatimukset tuosta Iranin ydinohjelman lopettamisesta ja juutalaisvaltion tuhoamisesta. Ne ovat pistetty sinne maton alle. Israel on siis tässäkin kohtaa jälleen yksin, niin kuin se on ollut kaikkina näiden vuosikymmeninä, kun se on sotia käynyt. Se ei ole koskaan muodostanut sotilaallista uhkaa naapureitaan vastaan, tarkoittain, että olisi hyökännyt mihinkään. Sillä on puolustusvoimat ja se puolustaa maataan. Mutta joka tapauksessa tuon pienen maan koko huomioiden, niin kuin me kaikki tiedämme, Israelilla ei ole varaa hävitä ainuttakaan sotaa sellaisessa merkityksessä, että voittajavaltiot sanelisivat heille sitten ehdot. Et tullaan vielä käymään sotia. Vielä on 2 suurta Israel-arabivaltiot, tai sanoisinko Israel ja islamilaiset valtiot, sotia edessä. Mutta joka tapauksessa tällaiset merkit, sanomia sodista, ne ovat nousseet jatkuvasti. No nyt on tämä meidän eurooppalainen kuviommekin herännyt tässä eloon. Tai kävin tiistaina nauhoittamassa Helsingissä ajankohtaisesta Lähi-idästä ohjelman, jossa käsitteli myöskin Suomen tilannetta, NATO-kysymystä ynnä muita. Se tuli ulos viime torstaina. On toki luettavissa siellä areenassa tai arkistossa vieläkin. Nyt on tämä Suomenkin kohtalot jo nostettu tähän esille. Pitäisikö meidän liittoutua laajempaan kokonaisuuteen vai tyydymmekö siihen, että olemme jo yksi osa Eurooppaa, joka sitten antaisiko se meille jotain turvatakuita. En tähän viitsi ottaa sen enempää kantaa kuin tuossa ohjelmassa jo otin. Mutta joka tapauksessa me olemme näkemässä myöskin tällaisten asetelmien jotka liittyvät laajempaan eskatologiseen kokonaisuuteen, joka puolestaan tarkoittaa Euroopassa Euroopan tulevaa liittovaltiota. Mä olen siitä täysin vakuuttunut. Olin jo yli 2 vuosikymmentä sitten, kun aloitin nämä kirjalliset hommat.
ja siitä täysin vakuuttunut ja olen tänään vielä vakuuttuneempi, että se on tämän unionin tulevaisuutta, oma armeija, omat presidentit aikanaan, jopa diktatuurikin. Ne ovat sellaisia asioita, joissa ei Raamatun tutkijan tarvitse olla suinkaan omien arvailujensa varassa, vaan katsoa, mitä Jumala on sanassaan ilmoittanut profeettojen kautta jo vuosituhansia sitten. Ja kun me näemme näiden profetioiden toteutuvan hämmästyttävällä tarkkuudella, niin se antaa meille myös sellaista selkärankaa ja selkänojaa uskoa, että ne loputkin, mitkä vielä ovat, ne muutamat ehkä sadan paikkeilla, vähän toista sataa profetiaa, mitkä vielä ovat toteutumatta, nekin tulevat aikanaan toteutumaan sillä samalla täsmällisyydellä kuin tähänastisetkin. Tämä puolestaan, sen pitäisi haastaa meitä kristittyjä ymmärtämään, missä ajassa me elämme. Jotenkin tämä pandemia on osittain saattanut passivoida meitä kristittyjä. Nykytekniikka, niin kuin täälläkin näkyy olevan näitä kameroita parittain, niin se luo sellaisen ilmapiirin, että ei minun tarvitsekaan enää lähteä tuonne seurakuntakokoukseen. Painan tuosta TV-nappulaa vaan ja istun kotisohvalle ja kuuntelen asioita. Siinä on paljon mukavempikin olla. Tämä on väärä mielikuva ja ehkä se on, sanoisinko, harhaanjohtava kokoontumistapa meille kristityille. Älkää jättäkö seurakunnan kokoontumistanne, on meille raamatullinen viesti. Miten me muuten voisimme rakentua yhteisestä uskostamme? Vain sitä, että olemme kukin sohvallamme omaa mieltämme, emme pääse keskustelemaan toinen toistemme kanssa, emme pääse rukoilemaan toinen toistemme kanssa. Tämä on saattaa olla tällainen valitettava seuraus siitä, että tämä korona on luonut tällaiset olosuhteet, joissa tilaisuuksissa oleminen on tapahtunut useinkin etänä. Mutta kun tämä aika menee ohi, niin älkää jättäkö kokoontumistanne. Tulkaa, kokoontukaa yhteen. Kun te tulette yhteen, teillä on jokaisella jotakin annettavaa, sanoo Paavali. Jokaisella on rukousta toinen toistensa puolesta. Voitte jakaa ilot ja surut, keskustella keskenänne, rukoilla toinen toistenne puolesta ja ennen muuta rakentua yhteisestä uskostamme. Parhaiten se käy, kun me olemme yhdessä koolla, eikä se, että olemme jonkun mobiililaitteen päässä, kuka missäkin. Nämä ovat nämä lopun ajan merkit tässä muodossaan, niin tietysti sellaisia, mitkä me voimme hyvin konkreettisesti kokea, ja olemme toki kokeneetkin. Toki eräs kaikkein voimakkain ilmiö liittyy jo hieman kauemmaksi taaksepäin, ja se on ilmiö, jota pidän kaikkein vaarallisempana, pahimpana kuin näitä pandemia-ilmiöitä ja sanomia sodista, koska niihin kaikkiin meillä on annettu selkeät, sanoisinko, toimintaohjeet. Meillä on annettu lupaus, että Jumala on sitoutunut itse sanassaan pitämään meistä huolen. Meidän ei tarvitse siis katsoa pelokkaina tulevaisuuteen, vaan pikemminkin kohottaa katseemme hänen puolensa ja odottaa vapautustamme. Ja näitä pahempi tällainen lopun ajan ilmiö on se, mihin vapahtaja viittasi useasti käyttäen sanomia valvokaa, valvokaa ja valvokaa. Ja toisaalta hän kuvaili, miksi pitää valvoa, siksi että on tulossa eksytyksiä, vääriä profeettoja ja eksyttäjiä. Nämä ilmiöt ovat paljon paljon tuhoisampia kuin pandemia konsanaan. Sillä Paavali kirjoittaessa nuorelle Timoteukselle tuonne Efesoon, hän mainitsi näin, että lopun aikoina monet
tulevat luopumaan uskosta ja lähtevät seuraamaan villitsevien henkien ja riivaajien oppia. Nyt on kysymys iankaikkisesta elämästä, siitä missä vietät iankaikkisuutesi sen jälkeen, kun aika sinusta jättää. Kysymys on uskosta luopumisesta. Se on siis mahdollista. Mä olen ollut useassa tilaisuudessa kuuntelemassa, kun joku kertonut, että kun ihminen tulee kerran uskoon, niin se on siellä selvä. Usko on ikuinen, muuttumaton ja siitä ei voi luopua, vaikka sitten haluaisikin. Tällaistakin oppia valitettavasti on. Paavali on kirjoittaessaan Timoteukselle, hän on toista mieltä. Monet tulevat luopumaan uskosta, siis ei voi luopua jostakin, jollei sitä ensin omista. Usko ei ole automaatio. Usko on, sitä on mahdollista luopua, sanoisiko yhtä selvästi kuin aikanaan uskoon ihminen tulikin. Toki tämä luopuminen tapahtuu aivan toisella tavoin. Kun ihminen tulee uskoon, varmasti me kaikilla on tämä ihana hetki hyvin voimakkaasti mielissämme. Kaikki muistelemme, milloin se on tapahtunut. Jotkut muistavat tarkan päivämääränkin ja olosuhteet ja kaikki, mitä muuta silloin tapahtui. Ja se hetki, kun Jumalan henki täyttää sydämen, tuntee sellaista taivaallista vapautusta, niin se on jotakin sellaista ainutlaatuista, jota ei milloinkaan voi unohtaa. Mutta kun uskosta alkaa tulla rutiini, kun siitä alkaa tulla sellaista, että väliin ei aina jaksa tulla kokouksiin, väliin tuntuu, että Jumala on muuttunut hyvin, hyvin etäiseksi, hän ei enää ehkä kuulekaan minun rukouksiani, ehkä hän katsoo, että olen tehnyt jotakin sellaista peruuttamatonta syntiä, joka tarvitsee siis korjata ennen kuin Jumala voi jälleen vastata rukouksiin. Sitten ihminen alkaa kaivamaan sisältään kaikkia tällaisia tunnustamattomia syntejä ja on yhtäkkiä huomaa olevansakin tällaisessa kierteessä, joka on täysin loppumaton. Ja jos tällaiseen herkkään, haavoittuvaan olosuhteeseen, että pääsee joku tällainen ulkopuolinen taho julistamaan jotakin toista Kristusta, toisen tapaista mahdollisuutta pelastua, josta Paavali galattalaisillekin varoitti, vaikka enkeli taivaasta julistaisi teille jotain muuta evankeliumia kuin se, mitä me olemme julistaneet, hän olkoon kirottu. Siis tällaiset olosuhteet, elementit ovat mahdollisia. Ja kun tämä toisenlainen evankeliumi saa alkaa vallata mieltämme, enää ei tarvitsekaan oikeastaan tunnustaa syntejä. Kaikki pelastuvat jollain tavalla kuitenkin ja niin edelleen. Tällainen mielikuva laajemmassa mittakaavassa vuosikymmenien ajan syötettynä Jumalan seurakuntaan, se saa aikaan sen, että kristitystä tulee vähitellen passiivisia. Heistä tulee niin sanottuja lihallisia kristittyjä, joista Paavali mainitsi korintolaiskirjeessä. Ja vähitellen nämä tällaiset harhaopit ja vääränlaisen evankeliumin julistaminen, se saa alkaa yhä enemmän ja enemmän sijaa ihmisten sydämissä. Nyt mä puhun tästä maailman suuresta kristikunnasta, vaan tällainen ilmiö tulee olemaan läsnä, se tulee olemaan mahdollista, koska Paavali mainitsi siitä ja myöskin Johannes kolmannessa kirjassaan muistaakseni mainitsi asiasta, että ihminen syyllistyy sellaisen syntiin, jota ei edes voi rukoilla, että siihen Jumala puuttuisi ja antaisi anteeksi. Siis tällaista saavat aikaan ne eksyttäjät, jotka julistavat toisenlaista pelastustietä, vaikka se näennäisesti kulkisikin evankeliumin kanssa rintarinnan, se johtaa kuitenkin haarautumaan ja toisenlaiseen lopputulokseen.
On siis mahdollista, että ihminen voi luopua vähitellen uskostaan siitä, johon hän on sitoutunut. Nyt ei kannata heittää kirvestä kaivoon eikä alkaa panikoimaan. Niin kauan kuin rukoilet, niin kauan kuin tunnet, että Jeesus on sinun sydämessäsi, etsit apua häneltä, olet pelastettu. Mutta laajempana ilmiönä ihmiskuntaa ja myöskin nimikristillistä kristikuntaa kohtaavana tämä tällainen ilmoitus on otettava vakavasti. Ei Jeesus tätä kertonut opetuslapsilleen, että varokaa te, olkaa te nyt kaikki kaikessa, olkaa lukkiutukaa kammareihin ja älkääkä liikkuko mihinkään, lukekaa sanaa päivät päksytysten ja rukoilkaa, niin silloin nämä eksytykset eivät tavoita teitä. Ei, kyllä me olemme tässä maailmassa ja meidän tehtävämme on pitää esillä evankeliumia kaikille kansoille. Ja niitä kaikkia kansoja meidän tulee saarnata ja tulee saarnata heille uskoa Kristukseen ainoana pelastustien. Tämän päivän maailma on kääntynyt kohti sellaista eksyttäjien joukkoa, joka johtaa mieluummin valitsemaan toisenlaisen jumalauskon kuin se, mihin me olemme kristinuskossa sitoutuneet. Mä puhun nyt uskonnosta nimeltä islam, joka on ottanut niin voimakkaasti yli kaikesta kristinuskosta, että useat opettajatkin toteavat, että meillähän on yksi ja sama Jumala, Koranin Allah ja Raamatun Jumala ovat yksi ja sama luoja. Se on täydellisesti teologinen mahdottomuus. Piste. Olen tutkinut islamia niin paljon, että olen kirjoittanut siitä useita kirjoja. Tiedän, mistä puhun. Mutta kuitenkin, kun puhutaan televisiossa, radiossa, julkisuudessa, puhutaan kristinuskosta, puhutaan islamista, yleensä mainitaan, ei mainita islamin Allahia, vaan mainitaan islamin Jumala. Ja rinnakkain puhutaan sitten Raamatun Jumalasta. He eivät ole yksi ja sama luoja. Ja tällaiset laajat ilmiöt, sanoisiko hieman oppimattoman kansan silmissä ja mielissä, ne päätyvät hyvin äkkiä tällaiseen toteamukseen, että tuo kristinusko Jumala, hän on huomattavasti vaativaisempi. Hän edellyttää, että me tunnustamme syntimme ja olemme pahoja ja tarvitsemme pelastajaa. Allah on huomattavasti jalomielisempi, ei tarvitse kumartaa vaan oikeaan suuntaan. Hällä väliä, mihin uskot. Sikäli tässä ollaan liikkumassa valtavien ihmismassojen kanssa. Kristittyjä arvioidaan olevan maailmassa noin 2,4 miljardia, muslimia 1,8 miljardia. Ja nyt näistä valtaosa, eli katolinen osuus noin 1,3 miljardia ja islam 1,8 ovat liittoutuneet yhteen ja lähteneet etsimään yhteistä pelastustietä. Tänä vuonna 2022 avataan Abu Dhabin Persianlahden pienen emiraatin ulkopuolella olevalla Sadiyat-saarella Abrahamin veljeskunnan yhteinen monumentti, johon tulee katolinen kirkko, islamilainen moskeja, juutalainen synagoga ja seuraavaksi hindutemppeli. Koska me kaikki uskomme kuitenkin johonkin suurempaan, korkeimpaan, millä nimellä hän sitten kulkee, se ei ole enää oleellinen asia. Me olemme saavuttamassa eräänlaista uskontojen synkretismin kliimaksia tässä kohden. Tämä on alkanut jo vuosikymmeniä sitten ja se tiivistyy tiivistymistään aivan kuin Eiffel-torni nousee sinne huippuunsa päin. Näistä Jeesus varoitti. Ne uskonnot, joissa Kristus ei ole keskeinen pelastaja, ne vievät kadotukseen. Ja islam ei tunnusta Jeesusta jumalaksi, ei Jumalan pojaksi. Hän on vain toisen asteen profeetta. Hän ei ole sovittanut ihmisen syntejä. Sitä ei voi tehdä kuin Allah yksin heidän mukaansa. Joten me olemme näkemässä jo tässä katolisen kirkon hyväksyvän tällaisen elementin omalle kohdalleen ja osaksi tuota valtavaa uskontojen synkretismiä. Vääriä profeettoja, vääriä ennustajia, sanoi Jeesus,
nousee tuhka tiheään tässä lopun aikoina. Ne, jotka opettavat jotakin toista evankeliumia kuin Kristuksen veren evankeliumia, ne ovat vääriä profeettoja. Ne, jotka sanovat, että Jeesus ei ole Jumala, jota käsittelin tuossa uudessa teoksessa, niin hän tulee takaisin. Ne, jotka sanovat, että hän ei ole Jumala, asettavat hänet Jumalan sanoisiko, kakkosjumalaksi, pienemmäksi jumalaksi. Jeesus sanoi itse, että isä ja minä olemme yhtä. Joka on nähnyt minut, on nähnyt isän. He ovat erottamaton osa jumaluuden kolminaisuutta. Jopa vanha juutalaisuuskin tunnustaa tämän todellisuuden ja tosiasian. Mutta se Messias, jota he odottavat, he tunnustavat hänet kyllä jumaluuden toiseksi persoonaksi. Mutta nasaretilainen ei siihen asemaan sopinut. Siksi heillä on vielä se tuo peite silmillään, jonka Jumala on sinne asettanut, että he eivät tunnista häntä. Jos he lähtivät seuraamaan tuota uskontomallia, johon paavi, nykyinen paavi Franciscus ja islamilaiset johtajat ovat johtamassa suurta osaa väestöä, he joutuvat hyvin, hyvin suuriin hengellisiin vaikeuksiin. Ja näiden eksytysten voimakas kirjo, se saa aikaan tämän luopumuksen, josta Paavali mainitsi Timoteukselle. Eksytys, harhaopit, luopumus, ne kulkevat käsi kädessä. Ei eksytys tule sillä tavoin, että tuolla kulkee joukko ihmisiä, niillä on banderollit kourissa ja liput liehuen huutavat, että eksytys tulee, täältä me tulemme, olkaa valmiit, peljätkää. Ei, eksytys on tullut jo vuosikymmeniä sitten vähitellen seurakuntiin. Se on tullut aivan pienenä pikkuriikkisenä otteena pikkusormesta ja kysynyt, onko Jumala todella sanonut. Ja sitten kun sitä aletaan miettimään, että no toi on tietysti vanhaa juutalaista tarustoa, että ehkä se nyt ei ole ihan noin ahdasmielistä. Me voidaan vähän laajentaa ja väljentää tätä raamattutulkintaamme. Sitten se ottaa seuraavan askeleen ja kysyy jälleen jostain toisesta asiasta. Eihän Jumala nyt tarkoittanut olla näin piukkapipo näissä asioissa. Tätä rataa se on saavuttanut viimeisten vuosikymmenien aikana tietyn tällaisen liberaalin tulkinnan uskontoon. Tämä on todellakin totta. Eräs kristikunnan vanhoja, suuria, kristillisiä maita, Kanada. 8. tammikuuta, vain siis muutamia viikkoja sitten, sääti lain, joka kulki. Nyt en sen tarkkaa sanamuotoa muista. Kuitenkin se sääti ensinnäkin sen, että raamattua ei tarvitse ottaa enää kirjaimellisesti. Ja laissa mainitaan, että osa raamatusta on myyttejä, siis juutalaistarustoa. Ja sitten liittyen sateenkaariasioihin, toivottavasti kukaan ei tästä nyt loukkaannut, sillä tämä on Kanadan lain säädäntöä. Sateenkaari, LGBT, eli nämä sukupuolisesti poikkeavat henkilöt, heitä ei saa enää, tai heidän puolestaan ei saa enää rukoilla, että Jeesus vapauttaisi heidät näistä taipumuksista. Se on kielletty jopa vanhemmilta lastensa puolesta. Seurauksena 5 vuoden vankeustuomio. Tämä on 3 viikkoa vanhaa kanadalaista lainsäädäntöä. Ei raamattu ole enää auktoriteetti. No me olemme nähneet tämän Päivi Räsäsen tapauksen ja rukoilemme Päivin puolesta. Toki Jeesus mainitsikin, että tulee aika, jolloin teitä viedään oikeuteen minun sanani tähden. Mutta älkää silloin murehtiko, sillä puolustaja on teidän kanssanne ja puolustaja antaa teille oikeat sanat oikeaan paikkaan. Mutta tämä yleinen trendi, tämä yleinen suuntaus. Ei tällaista olisi, en olisi voinut kuvitella 5 vuosikymmentä sitten, kun tulin uskoon. Silloin oli vielä raamattu, se oli auktoriteetti.
sillä annettiin arvo. Pyhäpäivä oli monasti, ei nyt enää siihen aikaan, mutta oli hyvin sanotaan, kireästi sidottu. Ei saanut olla tanssiaisia eikä mitään sellaisia normaaleja. Pyhäpäivä piti erottaa pyhäpäiväksi. Nyt pyhäpäivä on erotettu kaikille muulle. Kuitenkin tämä koko Raamatun auktoriteetin alasajaminen, sen yritykset mitätöidä Jumalan sanan perimmäisiä totuuksia, niitä ajetaan alas jatkuvasti ja useissa valtioissa jo lainsäädännöllistikin. 2 vuotta sitten keväällä ilmestyi Tanskan Evlut-kirkon uusi Raamatun käännös, Biblia 2020. Siellä on mainittu sana Israel, joka löytyy muutamia tuhansia kertoja Raamatusta. Se on mainittu yhden ainoan kerran. Sen tilalla on sitten puolet osittain Palestiinaa tai mitä tahansa muutakin. Mutta merkityksenä Israel on jo hävinnyt tanskalaisesta Raamatun käännöksestä. Katolinen kirkko meni vajaa 10 vuotta sitten tälle samalle linjalle omassa synodissaan, ei tämän vain edellisen paavin aikana, jossa he totesivat, että ei ole olemassa mitään luvattua maata, joka olisi erityisesti Jumalan lupaama tietylle kansalle. Ja sen seurauksena, sen johdonmukaisena käänteispuolena, koska ei ole luvattua maata, ei ole myöskään luvattua kansaa, ei ole olemassa mitään erityistä omaisuuskansaa, vaan kaikki maa-alue kuuluu palestinalaisille ja juutalaisille. Tällaiset, sanoisiko yleisesti, aika hyväksyttävät elementit tällä hetkellä, ihmisten on todellakin helppo samaistua niihin. Ajatellaan nyt totta kai, kaikkihan tietävät, että Israel on valloittanut ikuisen historiallisen Palestiinan valtion, jonka pääkaupunki on Jerusalem ja niin edelleen. Ja nyt tämä vain todetaan lakisääteisesti olevan täysin oikein. Niin tämä on yksi sellainen sivuelementti, joka samalla horjuttaa, tai sillä pyritään horjuttamaan Raamatun arvovalta. Ei näiden asioiden kanssa ole leikkimistä. Jumala on ilmoittanut meille tiettyjä tosiasioita, jotka liittyvät hänen sanansa auktoriteettiin. Kun te luette ilmestyskirjan luvun viimeisiä jakeita, te huomaatte siellä maininnan, jos joku ottaa pois tämän kirjan sanomasta jotakin, tai lisää siihen jotakin, niin hänen osakseen tulevat ne tuomiot, jotka on mainittu tässä kirjassa. Ja Jumala on antanut meille sellaista Raamattua, josta sopisi ottaa sieltä sun täältä jakeen jonkun ohjeen, mikä sattuu miellyttämään itseään, ja unohtaa loput. Raamattu on Jumalan pyhän hengen inspiroimaa ohjetta ihmiskunnalle, jotta ihmisen ja Jumalan välinen suhde ennallistuisi sellaiseksi kuin se oli luomishetkenä. Ja se on hänen tavoitteensa. Aikanaan se tulee ennallistumaan, olemaan hyvin lähellä sitä 1000-vuotisessa valtakunnassa, ei täydellistä edes sielläkään, mutta kuitenkin se on Jumalan tarkoitus ja tahto. Ehkä vasta siellä Uudessa Jerusalemissa, jossa kaikki on uutta, jossa taivaat ja maa on luotu uudeksi, jossa on elävän veden virrat ynnä muut, vasta siellä ehkä tuo olosuhde ihmisen ja Jumalan välillä palautuu sellaiseksi synnittömäksi, tasapainoiseksi kokonaisuudeksi, jossa Jumala itse voi käyskennellä luomansa ihmisen kanssa. Jos mä tiivistäisin tällaiseen yhteen lauseeseen nämä molemmat yhdessä, niin se olisi varmaankin tuo meidän vapahtajamme huokaus, Luukas 18, muistaakseni jae 8, jossa hän toteaa, kun ihmisen poika tulee, löytäneekö hän uskoa maan päältä. Se ei varmaankaan ollut aivan pelkkä tällainen ajattelematon lausahdus, vaan tavallaan tiivistelmä siitä kaikesta, mitä hän on puhunut lopun aikojen tapahtumista,
ihmiskunnan tilasta niillä hetkillä, kun hän saapuu ja edeltävänä aikana, ja mihin suuntaan ihmiskunta menee koko ajan kohti hänen tulemuksensa päivää. Löytäneekö hän uskoa maan päältä? Viittasin äsken teille tuohon katolisen kirkon, joka on siis tällainen valtaelementti, johon yleensä hyvin paljon liitään, kun puhutaan kirkosta. No, se on katolinen kirkko. Kirkkohan on omaksunut itselleen siis katolisuus tällaisen, sanoisiko, kuolemattomuuden rajaavan lauseen. Kirkon ulkopuolella ei ole pelastusta. En muista sitä latinaksi ihan tarkalleen, mutta se on kuitenkin katolisen kirkon motto. Kirkon ulkopuolella ei ole pelastusta. Tarkoittaa sitä, että katoliseen kirkkoon kuulumattomat eivät pelastu. He joutuvat kadotukseen. Toisin sanoen kirkko on ominut itselleen jumalallisen auktoriteetin määritellä pelastuksen ehdot. Raamatulla sen asian kanssa ei ole mitään tekemistä. Raamattu on hyvin yksiselitteinen pelastuksen osalta. Joka uskoo, hän pelastuu. Joka uskoo kastettuna, hän pelastuu, niin kuin eräät käännökset mainitsevat. Mutta joka ei usko, hän ei pelastu. Usko ja Jeesus ovat kaksi elementtiä, jotka liittyvät automaattisesti yhteen, kun puhutaan ihmisen iankaikkiseen kohtaloon liittyvistä kysymyksistä. Iankaikkisuus taivaan valtakunnassa määritellään sen perusteella, miten ihminen suhtautuu Jeesukseen. Aikana vanhan liiton aikana asetelmat olivat toisenlaiset, siksi Jeesus tuli ja kumosi vanhan liiton tällä merkityksellään. Ei poistanut sen pelastuselementtiä siinä merkityksessä, kun apostoli Jaakob asian mainitsi, joka laskee pelastuksensa varaan sen, että pystyy omilla teoillaan täyttämään lain, on velvollinen tekemään sen joka ikinen päivä kaikissa elämänsä olosuhteissa virheettömästi, johon ei kukaan pystynyt. Vain hän, joka sanoi, kuka teistä voi näyttää minut syypääksi yhteenkään syntiin. Hän on kelvollinen olemaan pelastuksen välikappale ihmisen ja Jumalan välillä. Tähän tietenkin voidaan tarjota näitä muita pelastuksen elementtejä ja ehtoja, kuuluminen johonkin, oleminen, eläminen vanhuskaasti, maksaa veronsa, rakastaa naapureita ja tällaiset hienot asiat. Niillä ei ole pelastuksen kanssa mitään tekemistä, ei varallisuuden eikä sen puuttumisenkaan kanssa. Raamattu on äärettömän yksiselitteisen helppo. Oikeastaan kaikkein helpoin ja kaikkein vaikein pelastusnäytelmä, jos näin voidaan sanoa, nähtiin 2000 vuotta sitten Kolkatan tapahtumien yhteydessä. Röveri, joka oli pilkannut Jeesusta hetken aikaisemmin, tajusi näkevänsä nyt jotakin majesteetillista pyhyyttä tuossa miehessä, joka ei avannut suutaan, ei tuominnut ristiinnaulitsijoitaan. Ja totesi, Herra, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Totisesti minä sanon sinulle, tänä päivänä sinun pitää olla minun kanssani paratiisissa, oli vastaus. Jos oli noin helppoa ja yksinkertaista, yhdelle sen on oltava sitä kaikille. Usko Jeesukseen on pelastuksen elinehto. Muita teitä ei ole. Se, että jouduin tähän ottamaan tämän Abrahamin veljeskunnan monumentaaliset rakennelmat, jotka pyrkivät osaltaan ohjaamaan ihmiskuntaa toisenlaisen pelastustien tuntemiseen. Se johtui siitä, että puoli vuotta sitten ilmestyi minun 28. kirjani Hän tulee takaisin, joka on tuolla myynnissäkin, johon jouduin raapimaan kasaan sellaisia asioita, joita harvemmin tulee otetuksi esille, mutta jotka ovat osaltaan ohjaamassa ihmisiä nyt myöskin
niin juutalaisia, muslimeja kuin katolisiakin siihen suuntaan, että kuulumalla johonkin se on pelastuksen ehto. Olimme pitkään katolisessa maassa Espanjassa turistityössä, joten tunnen tuon katolisen rekvisiittauskonnon, jossa valtavat tällaiset kulkueet ja ne ulkonaiset puitteet muodostavat heille tämän uskon näkyvän elementin. Ja tietenkin se tietoisuus siitä, että kuuluu katoliseen kirkkoon, niin on määrittelevä tekijä sitten heille pelastuksen ehdoksi, jos sitä edes kovin katolisissa maissa ajatellaankaan. Nyt kun nämä kaksi elementtiä, joista eräs veli tuossa kysyikin, liittyykö ne siihen krislamuskontoon, niin vastaus on, että kyllä ne liittyy, niin luen teille viime keväältä arabi-islamilaisten suhteiden neuvoston pääsihteerin lausuman, joka liittyy myöskin tähän katolisen kirkon ja islamin väliseen suhteeseen. Tosiasia on, että islamin uskon tunnustus shahada opettaa, ettei ole muuta Jumalaa kuin Allah. Jeesus ei ole Jumala, vain Allah yksin on Jumala. Niinpä kristityt, kuunnelkaa ystävät heidän näkemystään kristityistä, niinpä kristityt, kun he rukoilevat todellisuudessa Allahia. Sellaiseen kuin kolminaisuus eivät muslimit voi uskoa. On mahdotonta, että Allah Jumala olisi voinut uhrata poikaansa syntiemme vuoksi, sillä Allahilla ei ole poikaa. Samoin kuin se, että Pyhä Henki olisi jokaisessa uskovassa, on ajatuksenakin täysin mahdoton. Kun ihmisen poika tulee, löytäneekö hän uskoa maan päältä? Tällaisen valtauskonnon seuraaminen ja siihen katolisuuden liittyminen siihen, niin se ohjaa yli 3000 miljoonaa ihmistä kohti jotakin toista pelastusta, tavoitetta kuin mitä Raamattu meille opettaa. Ei minulla mitään katolisuutta vastaan ole, mutta se minulla on heitä vastaan, että he opettavat jotain muuta pelastustietä kuin uskoa yksin Kristukseen. Ei kirkkoon kuuluva, katoliseen kirkkoon kuuluva pelastu vain siksi, että hän kuuluu katoliseen kirkkoon. Kaikki mafiapomothan ne olisivat automaattisesti pelastuneita, jos esimerkiksi hyvin karikoiden ajatellen. Toinen, mikä on noussut tässä yhtä lailla tämän opetuksen rinnalle, on se, että katolinen kirkko on luonut aivan oman tulkintansa ihmisen ja maapallon ja kaiken tämän luomisesta. Katolinen kirkko haastaa siis meidän Raamattumme luomiskertomuksen aivan omalla uudella tavallaan. Viime keväänä he julkaisivat tällaisen toukokuussa 2021 tällaisen tutkimuksen, jossa todetaan, jonka nimi oli Evoluutio ja älykäs suunnittelu, kuka tarvitsee Jumalaa. Tämä on katolisen kirkon tällainen tutkimuslaitos. Luen sen teille. Paavi mainitsi näin, että vastustan fundamentalismia. Siis minä olen fundamentalisti, koska minä uskon Raamatun perustavaa laatua olevaan ilmoitukseen totuutena. Mä olen siis vanhan aikainen fundamentalisti. Te näette nyt sitten edessään yhden sellaisen. Paavi vastustaa siis minua, hän vastustaa fundamentalismia sellaista, joka uskoo, että on vain yksi Jumala, joka loi taivaat ja maan. Sitten hän jatkaa. Kun luemme Genesistä, siis ensimmäistä Mooseksen kirjaa, ja maailman luomisesta, on riski, että me teemme Jumalasta eräänlaisen taikurin, jonka taikakäsi kykeni tekemään kaiken tämän. Big Bang, eli suuri alkuräjähdys, jota tänään pidämme kaiken luodun alkuna, ei ole ristiriidassa jumalallisen luomistyön kanssa. Oikeastaan se vaatiikin sitä. Evoluutio ei sekään ole luomistyön vastaista, koska evoluutio vaatii luomisen toimijakseen. Katolinen kirkko on siis tehnyt Jumalasta tällaisen taikurin, että he karttoivat tätä sanaa,
Hän on tehnyt, Jumala oli vaan joku, joka painoi nappia. Syntyi alkuräjähdys ja sen jälkeen evoluutiosta on tehty luoja, Jumala, kaiken elollisen ylläpitäjä, rakentaja. Että Jumalan osuus ei olekaan se, minkä me luemme tuolta Raamatustamme. Jumalan teko oli vain se, että hän pistetään kaiken alulle. Evoluutio todistaa selvästi, että biologia ja kosmologia sopivat aukottomasti yhteen ja että Jumala käytti evoluutiota luomistyössä. Näin opettaa katolinen kirkko erehtymättömästi, sillä paavin tiarassa lukee Jumalan pojan sijainen, Vicarius Filii Dei, joka tarkoittaa mitä paavi auktoriteetillään paavin istuimeltaan lausuu, on rinnastettavissa Jumalan kirjoitettuun sanaan. Ja jos ovat ristiriidassa, niin se jo pohjittaa sen. He eivät kiistä tätä, siksi tätä on heidän oma tekstiään. Raamattu opettaa meille, tämä jatkuu edelleen, että ihminen oli luotu Jumalan kuvaksi. Mutta uusi tieto ja tutkimus on johtanut meidät ymmärtämään, että evoluutioteoria ei ole enää pelkkä hypoteesi, vaan se on paljon enemmän. Katolinen kirkko on jo pitkään hyväksynyt ihmisen maailmanlaajuisen kehittymisen siten, että se on täydentynyt vähitellen alkaen suuresta alkuräjähdyksestä, jatkuen apinaksi ja se edelleen ihmiseksi. Raamattu sanoo, että Jumala loi ihmisen kuvakseen, omaksi kuvakseen. Ei siellä mainita, että hän loi urosapinan ja sen kylkiluista sitten teki naurosapinan ja näin sitten lähti kehityskulun jatkuessa sitten muodostumaan ihmisiksi ja niin edelleen ja niin edelleen. Katolinen kirkko asettuu siis vastustamaan Jumalan luomistyötä, se asettuu vastustamaan Raamattua, se asettuu vastustamaan kaikkea sitä, mitä me fundamentalistiset protestantit, minä tässä eräänä esimerkkinä, pidämme pyhänä ja johon me uskomme. He vetävät mukanaan miljardeja ihmisiä, siis tuhansia miljoonia ihmisiä, uskomaan tähän, koska paavin sana on erehtymätön, sitä ei sovi kyseenalaistaa. Islamin puolestaan toteaa, että Allahin ilmoituksia ei voi kyseenalaistaa eikä ymmärtää. Ne on otettava vastaan sellaisinaan uskomisille ei ole mitään tekemistä sen kanssa. On vain alistuttava ja toteltava. Nämä molemmat yhdessä asettavat koko raamatullisen pelastushistorian Jeesuksen sovitustyön täysin turhaksi. Emme me voi tällaista hyväksyä. Mutta tämä liittyy aukottomasti yhtenä osana suurta kokonaisuutta. Eksytys, luopumus ja mikä sen jälkeen on sitten kohtalo. Sen voi kukin itse tehdä johtopäätökset ja ajatella. Kolmas temppeli, miten siis tämä liittyy juutalaisuuteen ja miten juutalaisuus liittyy tähän kokonaisuuteen. No, tuonne Abrahamin veljeskunnan monumenttiin tulee myös juutalainen synagoga. Miten juutalaiset voivat lähteä tuolle linjalle, voimme tietysti kysyä. Koska perinteisesti me ajattelemme asioita siten, että he, jos mitkä rabbit, jos kutka ovat äärimmäisen tarkkoja, pilkun tarkkoja, profetioiden, raamatun sanoman tulkitsijoita ja noudattajia. Aina siihen saakka, kun on kysymys Jeesuksesta, tämä pitää jossain määrin paikkansa. Mutta kun liikutaan uskon perimmäisen kysymysten äärellä, kuka Jeesus on, mitä hän merkitsee tänään juutalaisille, silloin kelkka kääntyy. Se kääntyy toiseen suuntaan. Silloin ei lueta enää, eikä opiskella, eikä tutkita niitä 1500 messiasprofetiaa, jotka kaikki osuvat kohdalleen yhdessä ainoassa henkilössä 2000 vuotta sitten. Ja jotka edelleen odottavat osittain täyttymystään tulevaisuudessa. Rabbit eivät hyväksy tänäänkään Jeesusta, nasaretilaista messiaana. He odottavat Messiasta kuin kuuta nousevaksi. Käytän tällaista vanhaa slogania. He tutkivat taivaan merkkejä. Muutamia vuosia sitten oli nämä verikuuilmiöt. Rabbit olivat täysin vakuuttuneita siitä, että viimeistään noiden aikojen päätyttyä, muistaakseni vuonna 2017 syksyllä Messias ilmaantuu, ilmaisee itsensä Israelin kansalle, joka on siihen mennessä tehnyt täyden parannuksen, kääntymyksen ja huutanut avuksi hänen nimeään.
Eihän tällaista ole tapahtunut. Ei vielä tänä päivänä. Nyt eletään vuotta 5782 juutalaisen kalenterin mukaan. Sapatti vuosi kaiken lisäksi, vielä hyvin merkittävä sellainen. Viime syksynä erään tunnetun rabbin mukaan Messias ilmestyi, tai hänen piti ilmestyä hänelle. No, ei sattunutkaan niin, että Messias ei ilmestynytkään. Mutta Messias olikin ilmoittanut hänelle, nämä tapahtuivat noin vuosi sitten, että kun hän ensin ilmestyy Jom Kippurina 2021, niin sen jälkeen hän tulee vuoden kuluttua ja ilmaisee itsensä koko Israelin kansalle. Ja siihen mennessä Israelin kansa on täytynyt tehdä täydellinen parannus, rakentaa temppeli, aloittaa uhritoimitukset, joiden perusteella he ovat sitten pyhittyneet, ja silloin Messias voi ilmaista itsensä heille. Tämä Messias-odotus, uhritoiminnan aloittaminen, kolmannen temppelin rakentaminen, nämä ovat sellainen suuri kokonaisuus, jossa juutalaiset ovat pyrkineet rakentamaan tällaisen aukottoman ympyrän, jolla he pystyvät sitten ohittamaan kristinuskon Jeesus Nasaretilaisen Jumalan poikana maailman vapahtajana. Heillä on tuo peite silmillään. Se on edelleen tuo peite silmillään, eikä sieltä ole poistunut. Se poistuu vasta silloin, kun he katsovat hänen, jonka ovat lävistäneet. Kun he tunnistavat hänet, kun hän palaa Öljymäelle kaikkien pyhiensä kanssa. Sakaria, jotakin 12 ja 10, jotain sitä luokkaa. Sakarian profetia kuitenkin. Sitä ennen he etsiytyvät tällaisten omatekoisten pelastusharrastusten pariin. Harrastus on ehkä vähän huono sana, nousi vain mieleen, koska harrastelua se on, jos pyrkii pelastumaan, saamaan yhteyden Jumalaan ohitse Jeesuksen Kristuksen. Heillä tavoitteena on rakentaa tuo kolmas temppeli, tietenkin ainoalle paikalle, jonne se voidaan rakentaa, eli temppelivuorelle. Temppeli ei sellaisenaan ole pyhityksen välikappale, vaan se on symboli siitä, että juutalaiset näkyvästi etsivät sen kautta yhteyttä Jumalaan. Se näkyvin osa tästä kokonaisuudesta liittyy profeetta Danielin jo mainitsemaan kokonaisuuteen, johon puolestaan liittyy uhritoimitusten, vanhatestamentillisten uhritoimitusten aloittaminen. Ja jotka uhritoimitukset ovat ne, jotka ovat Jumalalle mieliksi, ja hän katsoo uhrisamun läpi sitten kansansa syntejä ja unohtaa ne. Me huomaamme tämän muuten toistuvan hebrealaiskirjan kirjoittajan tekstiyhteydessä myöskin. Mahdotonta on, että härkien ja pukkien veri voisi puhdistaa syntejä. Paavali, todennäköinen kirjoittaja, tunsi hyvin tuon juutalaisten uhraamiskäytännön ja se, minkä varaan he laskivat oman tulevan pelastuksensa liittyvän. Temppelivuori on tällä hetkellä maailman, sanoisinko, kuumin paikka. Tuo pieni 14,5 hehtaarin pläntti kuin nuppineula kartalla. On kuitenkin paikka, joka on myös pelastushistoriallisesti kaikkein tärkein ja johon liittyy myös ihmiskunnan tulevaisuus kaikkein voimakkaimmin. Sillä tuolla paikalla, Jerusalemissa, ei toki temppelivuorolla, Jerusalemissa ihmiskunnan synnit sovitettiin 2000 vuotta sitten. Ja tuonne samalle paikalle, toki nyt sitten Öljyvuoren puolelle, ihmiskunnan syntien sovittaja palaa aikanaan takaisin ja kaikki pyhät hänen kanssaan. Ja nämä pyhät eivät ole enkeleitä, vaan ylös teemattu seurakunta, joka palaa hänen kanssaan takaisin, kuten Sakaria 14 ja 5 asian ilmaisee. Juutalaiset, jotka eivät ota vastaan Jeesusta, eivät ole ottaneet, eivätkä tule ottamaan, siis osa heistä, ortodokseista, he pyrkivät saavuttamaan Jumalan mielisuosion aloittamalla nämä vanhatestamentilliset uhritoimitukset. Eräs heistä, hyvin tunnettu, te jotka tunnette juutalaisia rabbeja, tämä sanoo teille jotakin, te jotka ette tunne, niin ei se sano teille yhtään enempää kuin minullekaan. Yitzhak Bedri,
katsoo juutalaisten olevan edelleen Jumalan suosiossa. Ja he ovat pitäneet vanhan liiton voimassa. Hän mainitsee näin, tämä on viime keväältä. Koska olemme papillinen kuningaskunta ja pyhä kansa, juutalaiset tietävät myös kuinka katua. Sitä me teemmekin jokaisena Jom Kippurina ja päivittäisten rukouksiemme kautta. Me olemme pitäneet liiton voimassa, ja jos on Jumalan tahto, niin se luetaan meidän hyväksemme. Tämä on jotenkin järkyttävää. Siksi, että Jeremia 2700 vuotta sitten oli täysin toista mieltä saadessaan taivaallisen ilmoituksen. Jeremia 31, siitä jakeet 31 ja 32. Te osaatte sen ulkoa. Mä koitan tavata sitä ulkoa. Päivät tulevat, jolloin minä teen Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa uuden liiton. En tee sellaista liittoa, jonka tein heidän isiensä kanssa, kun tartun heidän käteensä ja vein heidät pois Egyptin maasta, ja kuunnelkaa tarkkaan, ja jonka liittoni he ovat rikkoneet, vaikka minä olin ottanut heidät omikseni. Tässä rabbi väittää, että me olemme pitäneet liiton voimassa. He ovat aivan pihalla kuin lumiukot näissä profetioissa, niiden tulkinnassa. He hyppävät yli Jumalan kirkkaan ilmoituksen, muun muassa tässä. Psalmi 22, Messias, profetia ei kiinnosta heitä ollenkaan. Jesaja 5.3 ei kiinnosta, hypätään yli. Siellä puhutaan kärsivästä Messiasta, sehän ei sovi meidän ajatuksiimme tai heidän ajatuksiinsa. Ja nyt he esittävät omilleen tällaisia ajatuksia, että he ovat pitäneet liiton voimassa, eli hyppävät yli tämän erään kaikkein voimakkaimman ja tunnetuimman Messias liittoprofetian. Pyrkivät palauttamaan Jumalan suhteen omatekoisin toimin kuntoon. Vaikka pesisit itsesi saippualla, käyttäisit paljon lipeätä, sanoi profeetta Jesaja. Saastaiseksi jää sittenkin sinun syntisi minun edessäni, sanoo Herra, Herra. He ottavat Raamatusta vanhan testamentin puolelta, vanhan liiton kirjan puolelta, vain sellaiset elementit mukaan, vain sellaiset profetiat mukaan, jotka sopivat heidän tähän näkemykseensä aloittaa vanhan testamentin uhritoimitukset. He tulevat ne aloittamaan. Se on selkeä ilmoitus, joka Danielin 9.27 kautta on ilmoitettu, mutta sillä ei palauteta Jumalan ja Israelin kansan välistä suhdetta. Se suhde hoidettiin kuntoon 2000 vuotta sitten Golgatan ristillä. Ja mitään muuta kautta juutalainen ei pelastu kuin ottamalla vastaan Kristuksen vastaan henkilökohtaisena vapahtajana. Siihen ei auta upeat synagogat, ei Abrahamin veljeskunnan liitto, eikä mitkään muutkaan elementit. Vain usko Kristukseen on se kaiken kattava elementti, joka myös pelastaa juutalaisen. Miksi he sitten lähtevät tällaisen mukaan kahden tällaisen suuren uskontoelementin mukaan, katolisuus ja islam? Katolinen kirkko, joka on eniten piinannut, kiusannut ja raastanut ja raivonnut juutalaisia kohtaan koko historiansa ajan. Kymmeniä miljoonia ihmisiä, eri laskelmien mukaan toki, on katolisen kirkon omalla tunnolla tämän heidän niin sanotun evankeliuminsa levittämisen välityksellä tapahtunut. He ovat vainoneet juutalaisia, jännehtiety maasta pakoon, koittaneet pakkokäännyttää heitä kaikin mahdollisia ja mahdottomia tavoin. Islam kohteli heitä huomattavasti sivistyneemmin jopa profeetan aikana. Toki islamin näköala oli hyvin kaupallinen siinä merkityksessä, että he alistivat tai pakkokäännyttivät juutalaisia, mutta tekivät heistä samalla tällaisia ehdollisia käännynnäisiä sallimalla heidän pitää omia uskonnollisia tapojaan, mutta maksaa siitä haraopista veroa. Tämä on edelleenkin tietty eräänlainen muhammettilainen oppirakennelma käännynnäisyyteen.
Mutta joka tapauksessa juutalaiset ovat matkalla kansakuntana kohti niitä profetioiden täyttymyksiä, joista käytetään muun muassa nimitystä Jakobin ahdistus, joka liittyy tuon suuren vaivanajan toiselle puoliskolle. Sitä ennen he ovat matkalla kohti Jumalan sallimaa uhritoimitusten aloittamista, jolla he uskovat, toivovat ja kuvittelevat, että heidän jumalasuhteensa ennallistuu. He ovat, jos he lähtevät tähän mukaan, niin kuin nyt ennakoitu on tähän Abrahamin veljeskunnan hankkeeseen, he saattavat syyllistyä johonkin sellaiseen profetiaan, joka on todella, todella merkityksellinen ja joka on vielä heidän kohdallaan toteutumaton, eli joka odottaa vielä täyttymystään. Jesaja 28, sitten jakeet 14-16 ja sitten jälkeenpäin vielä numero 18. Sen vuoksi kuulkaa Herran sana, te pilkkaajat, jotka hallitsette tätä kansaa, joka asuu Jerusalemissa. Te sanotte, me olemme tehneet liiton kuoleman kanssa. Olemme tehneet sopimuksen tuonelan kanssa. Tulkoon vitsaus kuin tulva, ei se meitä saavuta. Sillä olemme tehneet valheesta turvamme ja piiloutuneet petokseen. Sen tähden näin sanoo Herra, eli tässä kaksoisherra-tapauksessa hebraalainen Raamattu sanoo, näin sanoo Adonai ja Elohim, isä ja poika. Katso, minä lasken Sionin peruskiven, koetellun kiven, kalliin kulmakiven, lujan perustuksen, joka uskoo, se ei säiky. Tässä viittasi selvästi tuon ensimmäisen Pietarin kirjan toiseen lukuun, siitä jakeet 6 ja 10, joka puhuu tästä kallista kulmakivestä ja toteaa, että se tarkoittaa Jeesusta Kristusta, johon uskovat asettavat pelastustoivonsa ja joka vain on myös juutalaisille pelastus. Tämä on toteutumaton profeetia juutalaisten kohdalla. Jesaja, Jumala ilmoitti Jesajan kautta, että tulee olemaan tilanne sellainen, jolloin te, minun oma kansani, tulette asettamaan toivonne valheeseen, piiloudutte petokseen. Ei he lue tätäkään. Ei tämä oikein sovi heille. He koettavat kiertää sen, yhdistää sen johonkin toiseen kontekstiin. Jesaja saman luvun 28 jae 18 seuraavasti. Jumalan ilmoitus, miten tässä sitten tulee käymään. Teidän liittonne kuoleman kanssa pyyhkäistään pois. Sopimuksenne tuonelan kanssa ei kestä. Kun tulee vitsaus kuin tulva, se tallaa teidät maahan. Juutalainen tarvitsee tänään evankeliumia. Mutta ottaako hän sen vastaan? Me olemme ehkä, ajattelemme, että olemmeko me voimattomia näiden asioiden kanssa. Kuitenkin Raamattu sanoo, että evankeliumissa on edelleen se Jumalan voima, joka saattaa ihmisen ja Jumalan välisen suhteen kuntoon. Mutta vain siinä. Ei missään muussa omatekoisessa yrityksessä, synnin poistamiskampanjassa ja puhdistautumismetodeissa. Ihminen pelastu iankaikkisen elämään niitä noudattamalla. Usko on paljon, paljon yksinkertaisempi, kuten alussa mainitsin. Se on niin yksinkertainen, että kuoleva ihminen ristillä totesi sen, Herra, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Usko Jeesukseen, ei mitään sen lisäksi. Kaikki sen lisäksi on hengellistä kasvamista, seurakuntaoppia, kasvua Kristuksen tuntemiseen ja niin edelleen. Usko häneen on se ainoa elementti, joka saattaa ihmisen ja Jumalan yhteyteen. Usko Jeesukseen, Kristukseen, henkilökohtaisesti. Evankeliumi juutalaisille, sitä tehdään tavattoman paljon. 30 vuotta sitten Israelissa oli
parisen sataa messiaanista juutalaista. Kutakuinkin sitä luokkaa. Noin 20 pientä rukousryhmää, ei seurakuntia, jotka kokoontuivat siellä sun täällä. Mutta lähtivät todellakin siitä tosiasiasta, että Jeesus Kristus oli Messias, joka ilmaisi itsensä profetioiden täyttymyksenä ihmiskunnan pelastajana. Tänään 30 vuotta myöhemmin noin 30 000 messianista juutalaista on Israelissa. Hieman yli 200 seurakunnassa. Rukousryhmät sen päälle. Sitten niin sanotut piilomessiaaniset, joita on myös rabbien joukossa, jotka eivät julkisesti uskalla erottautua messiaanisiksi, koska sen seurauksena tänäänkin on synagogasta erottaminen, yhteiskunnan hylkiöksi joutuminen. Nuorten kohdalla perhesiteet katkeavat, kaikki kaveriporukat hylkivät. Se on todella kova paikka tämän päivän juutalaisille tunnustautua messiaaniseksi. Kuitenkin tämä sama ja ainoa perusevankeliumi toimii edelleenkin. Ainoana yhdys siitä enää myös juutalaisen ja Jumalan välille. Maailmanlaajuisesti messiaanisia juutalaisia lienee noin 350 000. Se on arvio, voi olla kymmeniä tuhansia suuntaan tai toiseen. Valtaosa heistä on Yhdysvalloissa, Etelä-Amerikassa, Euroopassa, joka puolella ja tosiaan vain noin 10% Israelissa. Evankeliumissa on kuitenkin edelleen ja vain siinä se voima, ja joka kuuluu myös pelastushistoriallisesti juutalaisille. Siksi meidän kristittyjen suuri haaste on tukea messiaanista juutalaistyötä. Tukea siis evankeliumin sanomaa. Millä tavoin me voimme sitä tehdä? Jokaisella meillä on jotakin. Jokainen meistä voi tukea evankeliumia juutalaisille työtä. Jos et muuten, niin rukoile. Rukoile, että Jumala antaisi sinne voimakkaan herätyksen. Voit tukea sitä varojesi kautta. Jokaisella on meillä mahdollisuus eri tavoin tukea myös sitä työtä. Ei se ole kaikkein tärkein asia, että me saamme juutalaiset uskomaan Jeesukseen. Aivan yhtäläinen oikeus, etten sanoisi jopa velvollisuus. Meillä on kääntyä naapureittemme puoleen, omaistemme, rakkaittemme, perheväkemme, työtovereitten, heidät, jotka ovat tässä käden ulottuvilla. He ovat aivan yhtä tärkeä osa evankelioitavaa ihmiskuntaa kuin ovat juutalaiset. Juutalaisten osuus tulevissa pelastushistoriallisissa tapahtumissa odottaa vielä täyttymystään. Ja silloin, kun seurakunta täältä on tuulissa ja pilvissä, karitsan häissä, niin silloin tuo pelastushistoriallinen evankeliumi viestikapula palaa vielä takaisin Jumalan omaisuuskansalle Israelille. Ja joka jatkaa siitä, mihin se seurakunnalta jäi. Aivan samoin kuin 2000 sitten, kun Pyhä Henki vuodatettiin, niin evankeliumin, Jumalan sanan ja Jumalan tahdon ilmaiseminen annettiin seurakunnalle, sinulle ja minulle, jotka olemme kaikki Jumalan pappeja, tässä evankeliumin levittämisen suuressa työkentässä. Siksi on hyvin haastavaa tänään ensinnäkin puhua asioista, mitkä koskevat Israelia, puhua niistä niiden oikealla nimillä. Itse olen voimakkaasti haastanut viime viikkoina ja kuukausina meidän ulkoministeriämme. Hän tarvitsee tukiopetusta mitä huomattavimmassa määrin tunnistaakseen Israel-Palestina-kysymyksen oikeat lähtökohdat. Eikä tarvitse mennä kovin kauas taaksepäin, kun lähtee penkomaan nykyisin tunnettua 100 vuotta vanhaa lähihistoriaa. Suomi äänestää YK:ssa miten haluaa, tai miten YK haluaa. YK:ssa oleva arabiklikki haluaa. Suomi äänestää sen mukaan, että
ei tuolla alueella, temppelivuorolla ei ole milloinkaan ollut juutalaisia temppeleitä. Kaikki rakennukset, mitkä siellä historiallisesti ovat olleet, ne ovat islamilaisia moskeijoita. Eihän tässä nyt ole järjen hiventäkään tällaisessa historian tuntemuksessa. Se on mun tapani, niin mulla on avautunut tällainen mahdollisuus ja pystyn dokumentoimaan ja selvittämään myöskin näille meidän päättäjille näitä asioita ottavat ja sitä sitten vastaan tai ei. Mutta näyttää siltä, että tämä on eräs tie, joka on nyt avautunut aivan hiljakkoin ja aion pommittaa kyllä meidän eduskuntaa. Olla sen oma tunto, jos ei sillä sellaista muuten löydy näiden asioiden suhteen. Mutta meillä jokaisella on annettu oma tehtävämme. Jokainen on varustettu jollain armolahjalla tässä Jumalan valtavassa elopellossa pitämään esillä asioita hänen tahtonsa mukaisella tavalla. Pitämään esillä asioita siten, että mahdollisimman moni vielä kuulisi evankeliumin pelastavan sanoman. Ennen kuin tämä maailman aika sulkeutuu, ennen kuin seurakunta otetaan täältä pois, ennen kuin alkavat ne ajat, jolloin evankeliumin levittäminen vaikeutuu vaikeutumistaan. Sillä sellainenkin aika tulee vielä olemaan edessä päin. Tehkää kaikkea tätä otollisella ajalla, Raamattu meitä opettaa. Ja nyt on juuri tuo otollinen aika. Huolimatta kaiken maailman pandemioista ja epidemioista ja delta- ja omikroneista ja mitä seuraavat mahtaa ollakaan vielä. Meillä on kuitenkin edelleen vapaa maa. Me voimme puhua vapaasti, me voimme kirjoittaa. Anteeksi nyt Päivi Räsäsen kohdalla pikkuinen siteraus tuohon, että ei ihan vapaasti näytä saavan puhuvan enää Raamattuakaan. Näyttää siltä, että siinäkin aletaan jo kovistelemaan, että mitä uskalla sanoa. No niin kauan todistetaan ja puhutaan, kun saadaan. Pidetään esillä maailmankaikkeuden parasta sanomaa. Jeesus Kristus on Herra.